on ollut semmonen, mitä odottikin, että tai no oikeastaan parempi kuin mitä odotti, kuitenkin kuuluu noilta Hurrikaanin pelaajillakin, että kannattaa tulla ja hoitaa selän kuntoon, mutta en odottanut, että ihan tämmöisiä tuloksia tulisi. Kuitenkin on saatu isoja tuloksia aikaan kuitenkin suht lyhyellä ajalla. Joo, selkäongelmia on ollut aika pitkään ja viime kaudella tuli sitten välilevyn pullistuma tuonne alimmaiseen väliin ja hoidettu semmoisia, ettei ole niin käsitetty siihen ongelmakohtaan, vaan kaikkiin muuhun, mikä niin aiheuttaa sitä ongelmaa. Että on, vaikutukset on paljon pitempiaikaisia ja on hyvin säilynyt kaikki, mitä täällä on tehty. Että mitä muualla yleensä tehdään, niin on ainoastaan sitä, että keskitytään siihen ongelmakohtaan ja koitetaan vähän lievittää oireita, mutta se ei oikeastaan vaikuta siihen niitä ongelmaan yhtään. Aina on ollut jotain loukkaantumisia, jotain ongelmia ollut koko ihmisen 10 vuotta, mitä on ulkomaillakin pelannut. Tai nyt huomasi, että on niin paljon tasapainoisempi, että kroppa toimii vähän silleen, miten pitäisikin. Ja sitten tietysti huomannut ihan punttisalilla ja lajireeneissäkin, että saa paremmin voimaa tuotettua, että kroppa toimii vähän paremmin, että on laajemmat noi liikeradat ja helpommin sitten tehdä kaikkia niitä, mitä on tottunut tekemään. Mutta ei ole silleen niin todistettavia, mutta paljon paremmin tuntuu tuo pallon liikkuvan kuin aikaisemmin. Pystyy vähän paremmin liikkumaan, niin sen saa sitten paljon paremmin käytettyä vauhtia hyväksi ja sitä kautta sitten enemmän tehoja kaikkiin suorituksiin. Viime kausi oli vähän semmoinen, että oli niin paljon ongelmia, että olen ihan varma, että miten haluan tätä uraa jatkava, mutta nyt on taas kesä ollut niin hyvä ja pystyn treenaamaan ja pelikunta on parantunut, niin nyt on taas enemmän semmoista fiilistä ulkomailla voisi pelata pitempäänkin.